Tervehdys jälleen kerran kaikille. Mä olen vihdoin 11 vuoden grindaamisen jälkeen saavuttanut 100 000 tilaajaa. Kiitos tosiaan oikeesti kaikille. Mä vieläkin muistan, kun mä olin 11 vuotta vanha ja mä perustin tän kanavan. Ja mä silloin mietin, että mikähän olisi hyvä semmonen niinku end goal, semmonen niinku tavoite noiden YouTube-videoiden kanssa. Ja mä itsehän valitsi sitten 100 000 tilaajaa, eikä mulla siis ollut mitään hajua, että siinä tulisi kestää näin kauan ja se olisi näin vaikeeta. Joten tänään me käydään ihan kunnolla läpi koko Jusu-kanavan historia. Valitettavasti tosi moni video on kadonnut arkistoista muutaman tuhoutuneen kovalevyn takia, eikä mulla ole ees ylhäällä sitä päivää, milloin mä aloitin mun kanavan. Mutta kuitenkin, vuonna 2011 mä aloin tekemään mun äidin Facebook-sivulle videoita. Ensimmäisenä tuli totta kai, mistä tytöt tykkää. Sinut tästä lähtee, tytöt tykkää ja tytöt ei tykkää. Tytöt tykkää pusuista. Tytöt eivät tykkää sateesta. Tää video on tosiaan tehty mun äidin HP-läppärillä. Siinä oli semmonen webcam-sovellus, millä pystyi niinku laittamaan tommosia efektejä tohon ruudulle. Ja meitsi on kanssa ennustanut vuosia etukäteen, että meitsi tulee hommaamaan lintuja. Tytöt tykkäävät miehistä, jotka pitävät linnuista. Mä sitten tein useita tämmösiä videoita sinne mun äidin Facebook-sivulle. Seuraavana tuli, mistä pojat tykkää, jossa oli myös Santtu mukana. Tervetuloa tänne, mistä pojat tykkää ja pojat ei tykkää. Tässä on mun pikku apuri, Santtu. Pusuja voi tippua, jos on ollut kiltisti. Nyrkit voi heilua vähän. Joskus voi nyrkit heilua meidän suus. Pojat eivät ole läskipäitä, minipäitä, pääsekosoo. Mutta on yksi asia, josta pojat tykkäävät kaikista eniten. Tule, mistä pojat tykkää kaikista eniten? Austintinistä tykkää hirveästi. Joo, ja se tykkää meistä. Oli myös rakkauden asialla, missä Pelle ja koira kokivat parisuhdeongelmia. Olemme rakkauden asialla. Minä olen Jussikalle ja te olette Yleis. Siis vaimo on ihan hirveä. Se piereskelee koko ajan. Mies juo siis ihan liikaa. Toivotinpa mä myös hyvää kesää, mitä on tosi mukava katsella näin miinus 20 asteen pakkasilla. Kesä on tullut. Pitää pistää lasit ja hattu päähän, kun menee pihalle. Onnellista kesää vaan. Sitten oli merkittävä Jusu-video. Tää tuli vähän ennen kuin mä aloitin mun YouTube-kanavan. Ja tässä merkittävää on se, että tää on ensimmäinen video, mitä mä olen editoinut. Ja tän nimihän on siis Jusun hauska video. Ja ai että kuinka hauska tää video onkaan. Kokeilinko tällainenkin vaihtoehto on, että tähän tulee niinku kuva, jonka jälkeen siinä on myös ääni. Et kokeillaan miten tää toimii. Tää on siis tehty jollain kivikautisella versiolla Windows Movie Makerista, ja jos sä äijä tunnistat nää musat tässä taustalla, niin sä oot vanha. Joskus 2012 loppuvuodesta mä ja mun semmonen kaveri kun Joni aloitettiin YouTube-kanava. Ja alun perin tän kanavan nimeksi tuli siis loogisesti Jusu Joni. Me oltiin tosiaan kolmannella luokalla silloin, ja meidän ensimmäinen video oli vaan semmonen sininen ruutu, missä oli kaksi jiitä, ja sitten me kerrottiin siinä, että joo, tälle kanavalle tulee Habbo Hotelli ja Minecraft-videoita. Valitettavasti yksikään näistä ihan alkuperäisistä YouTube-videoista ei ole enää tallella, sillä meidän alkuperäinen kanava sai tekijänoikeusvaroituksen semmosesta tosi huonosta Muumit sinä tuupa paska-videosta, minkä mä olen tehnyt. Ja mä en tosiaan silloin tiennyt, että tekijänoikeusvaroitukset vanhenee, niin meitsi poisti koko kanavan. Tässä taitaa olla ensimmäisiä YouTube-videoita, mitä on tallessa. Nimittäin Jusun tietokonetesti. Moro! Jusu tässä. Mä en nyt testaile vähän tätä uutta konetta. Tämä pitäisi olla ihan hyvä uusi kone.
ihan tehokasin. Tää oli siis mun tädin läppärillä tehty video. Ja mä olin kaatanut sen tädin läppärin päälle päärynämehua. Noi niin kuin videolla näkyvät efektit, ne on tehty semmosella webcam-sovelluksella, mutta toi äänen lagaaminen johtui siitä, että se läppäri välillä rupesi lagaamaan aivan jäätävästi. Silleen, että Minecrafti pyöri ihan hyvin, ja sitten yhtäkkiä 0 FPS, niin kuin se tietokone lagas niin paljon, että oli vaikeeta siirtää hiirtä ruudulla, kun sekin lagas. Ja just kun mä rupesin kuvaamaan tota videota, niin se tietokone rupesi just tolleen noin lagaamaan, ja sen takia toi ääni kuulostaa tolta. Sitten meillä on tietenkin Jusu 2012 onnittelemassa, kun uusi vuosi vaihtuu. Terveiset täältä Jusulta. Oho, mä vähän myöhästyin. Mutta siis äsken kello oli tasan 00:00 ja nyt on uusi vuosi alkanut. Kiitos. Ja pitäkää hauskaa uutta vuotta. Moi! Sitten meillä on ensimmäinen näiltä ajoilta selvinnyt pelivideo. Tää on tosiaan tehty joskus silloin 2013, kun mä sain ne striket mun kanavalle. Ja silloin mä tein vähäksi aikaa toisen kanavan nimeltä Jussi-Kalle Aaltonen, joka löytyy vieläkin YouTubesta. Mutta me tosiaan vähän myöhemmin siirryttiin siltä pois, kun me ei osattu kautta ei pystynyt vaihtamaan sen kanavan nimeä Jusu Joniksi. Mutta tässä kuitenkin huomaa, että mä oon jo huomattavasti edistynyt näiden videoiden tekemisessä, koska mulla on ostettu Frapsi ja mulla on tietokone, joka oikeasti pyörittää noita pelejä. The Rambo is coming, boys! The Rambo! Kuoli. Sitten meillä on tämmönen pulkkailuvideo Jonin kanssa. Joni oli tosiaan mun kanssa samalla luokalla, ihan ala-asteen ekasta luokasta, ihan yläasteen viimeiselle luokalle asti. Ja alkuun Joni tekikin tosi aktiivisesti YouTube-videoita, itse asiassa aktiivisemmin kuin minä. Ja Jonilla oli silloin hyvä tietokone, niin sen videoiden laatu oli ainakin alkuun tosi paljon parempi kuin mulla. Myöhemmin kuitenkin mä sain vähän parempaa tietokonetta ja rupesin lataamaan videoita aktiivisemmin ja Joni huomattavasti vähemmän. Ja joskus yläasteen aikoihin Joni päätti poistua meidän kanavalta kokonaan. Mä tosiaan kuulin Jonista viimeksi joskus Amiksen aikoihin, että se äijä oli suuttunut mulle jostain. Ja se on niinku blokannut mut Steamissa ja Discordissa ja ihan kaikkialla, että se on ilmeisesti aika eristäytynyt äijä nykyään ja kukaan ei oikein tiedä, että missä se menee ja mitä se tekee. Mutta kuitenkin tossa videossa meitsi ja Joni pulkkailee. Tossa videolla on jotkut äijät, jotka huutaa meille, että hei, toi on meidän pulkka, vaikka se oikeasti oli Santun pulkka. Ja videon lopussa Joni huutaa, että no niin, nyt ne tulee, että ne lähti jahtaa meitä. Mut meitsi kyllä vähän luulee, että Joni vaan trollas mua, mutta me kuitenkin siinä sitten juostaan karkuun. Hei, tulee! Näemme taas seuraavassa jaksossa. Näiltä ajoilta meillä on myös tallessa tosi vanha Minecraft-video, missä meikäläinen rakentaa Minecraftissa talon. Noin, ja. Tuon päälle tulee suora. Siihen vuodetaan 2, 3, 4. Tarvii 4. Vuodesta 2013 ei ole kauheasti tallessa, mutta jouluna mä kuitenkin sain GoPro Hero 3 Black Editionin joululahjaksi. Meitsin äitipuoli ja isä halus niinku tukea tota mun YouTube-harrastusta. Toi kamera maksoi joku 500 €, ja tohon aikaan kuitenkin elettiin semmoista aikaa, että varsinkin pikkujusun hintaluokassa olevien älypuhelinten kamerat oli niin paskoja, että toi oli ihan hemo-upgrade. Nyt tuli yksi hyvä syy käyttää kypärää, mut tän päälle. Joskus 2013-2014 meikäläinen alkoi käyttää Sony Vegasia videoiden editoimiseen. Tästä on todisteena vuoden 2014 Darth Vaderin siivouspäivä, jossa on siis aivan uskomattomia efektejä. Mä muistan, että noihin aikoihin Vegasi oikeesti lagas aivan järkyttävästi mun koneella.
Ja jokaisen videon editointi oli aivan täyttä tuskaa. Esimerkiksi 10 minuutin videon rendaamisessa saattoi mennä monta tuntia, kun nyt siinä menisi joku 12-13 minuuttia. Ja huomattavasti paremmalla laadulla. Ja noihin aikoihin ei kans pystynyt tekemään tietokoneella yhtään mitään muuta sillä aikaa kun video käsitteli. Mutta nyt mä voin vaikka pelata samaan aikaan. Yläasteen aikoihin mä aloin ottaa YouTubea silleen tosissaan, että mä latasin joka päivä videon. Mutta niiden videoiden tyyli pysyi suurin piirtein samana, ne oli vaan tylsiä pelivideoita. Mutta nyt niitä oli editoitu jonkun verran. Meidän ensimmäisenä esimerkkinä on tämä video, joka mä ja Joni tehtiin yhdessä pelistä nimeltä Zoo Race. Nää vanhat videot on oikeesti pelkkää huutamista ja tosi ei hauskoja läppiä. Mutta toisaalta niin oli monen muunkin videot tähän aikaan ja varsinkin ton ikäisenä. Kuka pelaa tällaista? Sitten meillä on video, missä 12V Jusu käy Ruotsissa. Siellä oli muun muassa lesboja, jotka pussaili hississä. Ja sit meitsi kans osti tommosen Minecraft-tortsin. Siis missähän ihmeessä toi menee nykypäivänä? Tervetuloa! Ruotsalainen vessa. Joku näin käy Eurooppaan. Joo, se löydä. Meillä on munankuva näiden ostoksessa. Ja ai että, tää on klassinen video. Mä muistan miten ylpeä mä olin siitä, miten hyvin tää oli editoitu. Kyseessä on siis Jusun ruohonleikkauspalvelu. Oletko sinä yksinäinen? Oletko etsinyt mahtavaa ruohonleikkuupalvelua, sillä et itse pysty mihinkään? No, sinulla on tuuria. Saanko esitellä? Sieskun paras ruohonleikkuupalvelu! Mä leikkaan ruohoa! Ja satutko sinä olemaan vielä liian retardi käyttämään ruohonleikkuria? Ei näin! Opettele käyttämään Jusun ruohonleikkuria! Mä trimmaan puskia! Minkäslaisia puskia? Semmosia, mitä sulla ei oo! Postituskulut eivät kuulu hintaan. Oikea hinta 200 000 euroa ja postituskulut 50 plus 100 euron traumavara kaikille virtasille. Meillä on myös vanha video, missä mä esittelen mun vanhaa setuppia. Mutta mulla on jo olemassa video, missä mä näytän noita mun vanhoja setuppeja kautta aikojen. Jos se sua kiinnostaa, niin kannattaa käydä kattoon nopee. 2015 oli myös Gangsta Santtu-videot, joiden erikoisefekteissä ei säästelty. Tai no, aika budjetillahan noi oli oikeesti tehty. Nyt on vähän liikaa. Lisäksi kun mä lisäsin 2 kuvaa päällekkäin mun tietokoneella Vegasissa, se rupes lagaan aivan helvetisti ja se kaatu aivan koko ajan. Niin mun piti tehdä tommosia suurin piirtein editointeja mahdollisimman nopeasti ennen kuin se sovellus kaatuu. Ja sitten piti kertaa mahdollisimman nopeasti rendaamaan, että se sovellus ei kaadu. Sitten meillä on myös Gangsta Santun jatko-osa, jossa Santtu räjäyttelee autoja. Ja no, 2016 eteenpäin mulla alkaa olemaan tosi hyvät arkistot, eli nyt tulee sitä kultaa. Tosin osa näistäkin videoista katosi kovalevyjen tuhoutumisen seurauksena, mutta meillä on aika hyviä videoita täällä tallessa. Tässä vaiheessa mun kanava oikeesti alkoi kasvamaan kunnolla. Muistan, että tona vuonna mä menin tyyliin 2000 tilaajasta johonkin 10 000 tilaajaan. Ja ainakin osa mun videoista alkoi olemaan ainakin osittain ihan hyviä. Esimerkiksi tää mun ja Jounin kokkausvideo on jopa hauska parista kohtaa. Hyvä vai! Svetsu! It's ya boy! Jouni from Sweden! Paketka. Sagheteria carbonara. Reitte. Piitikö sä vaikka olla kamerana? Is this how I film? Mälliä. Vauhtia 200. You're too slow! LOL XD funny meme. Tähän aikaan tuli myös OG-sarja Marskalla laneilla, missä meikäläinen oli Marskalla laneilla ja me päristiin kaiken näköistä. Mitä toinen on kalli? Hakkaa päälle, hyvä Suomi! Tuli aika paska. Noni, saihan se. Okei, okay, easy voitto.
Moi kaikki, me pelattiin yks komppi. Ja nyt me mennään tekemään musarakku. Se on Maiskan grilli. Tähän aikaan mä aloin kanssa tekemään kommentaruvideoita, sillä olihan 2016 liifi tosi kova sana. Ja ne oli oikeesti semmosia videoita, mitkä sai tosi paljon katselukertoja mun kanavalle. Mitä? Mikä toi oli? Mitä se niinku... Niin mikä oli mitä? Musta tuntuu, että mä olisin tällä hetkellä kattomassa jotain 8-vuotiaan musiikkivideo, tai musiikkivideo, jonka se on halunnut tehdä siinä toivos, että se sais faneja ja julkisuutta. Millä tavalla tää on 8-vuotiaan musiikkivideo? Kaupunki on perkele parempi! Mä tein myös sen mun videon helikopterista, jos pystytte sen muistamaan. Ja se oli ekoja kommentaarivideoita, mitkä sai tosi paljon näyttökertoja. Kattokaa niin mun lättätät. Tässä on mun lättätä. Kill me! Haha, toi on lelu. Hyvä lättätä, olet tosi rohkea. Hello darkness my old friend. Olihan se kuuluisen saunatonttu Sundberg Mikaelinkin My Storissa. Kerro, mitä vittua? Mä käyn sinne kalla kerralla. Tule ulos lättätä! Tää on kova. Lisäksi 2016 oli vuosi, kun mä tein Artun kanssa Vauhtimursu 1 ja 2. Lisäksi 2016 tapahtui kaikkea muuta hyvin eeppistä. Tessu. Nyt yks tänne aalle, meillä on saada saitti. Ja on helikopteri täällä taas. Tänään me ollaan täällä näin tekemättä vlogia ja video. Ruoka-aika, kakka-aika. Täällä pullaa Jussi Kalle. Kalle Jussi. Tää on muna. Ja lisää tulee. Näyttääks jos mä kuvan? Näin jos näyttää, tässä on tota näin niin... On pieni. Mulla on vähän hienompi. Tässä on tämmönen valo, kattokaa. Kato koiri. Kuvaaks tää? Sulla on pieni. Sanoin ouch, mä tarkoitin Auschwitz. Vittu! Tämä on Levi. Levi on hieno mies. Your rendering device has been lost. Application closing. Mun koneesta lähti kaikki äänet, mikään ei pyöri enää. Black screen. Tän siitä saako kuuntelee Venäjän musiikki. Tahto kiukuttelee, se ei pääse kaverille. No niin, sinne menee kaksi tyyppiä. Se vie... Mikä ei tuon missä sä oot? Me en ole... Vähän korkeammilla talolla. Onks sä autoakin? Onks sillä ihan kaikki kunnossa? Se ei päässyt kamerille, niin sitä on vähän harmittaa. Ei vähän harmittaa. Vähän harmittaa. Sitten me päästäänkin vuoteen 2017. Tää mun mielestä alkaa olemaan jo niinku nykyaikaa, koska tästä eteenpäin kaikki videot on julkisia ja katsottavia mun kanavalla. Meiltä löytyy klassikkoja kuten Paten muistolle, missä Sanni tappaa postimies Paten. Sanni kertoo meille tässä nyt semmoista tarinaa, kuinka se oli 7-vuotias ja joku tuli niiden ovelle. Se ei ollut oikein kivaa. Sitten mä suljin kaikki verhot ja lukitsin kaikki ovet ja ikkunat, ettei se pääsis tänne. Sen jälkeen Sanni tietysti teki seuraavaksi fiksuimman jutun, eli soitti äidilleen ja sanoi: voit sä niinku tulla tänne, kun joku yrittää tappaa mut. Hei, doin aamulehden! Että mä yritetään tappaa! Myös Santtu rupes tekemään videoita sen kanavalle. Hello! Mä oon Santtu! Mä ajattelin kuvata semmosia vitsikkäitä huumori... videoita. Ja meikäläinen sai derpi. Ja vähän aikaa tän jälkeen meitsi myös uppas ne mun pinkku-pinsku-videot. Ja pärisin kaikkia muuta todella härskiä paskaa. Kuten mä sanoin, kaikki nämä videot tästä eteenpäin on nykyhistoriaa, koska ne on nähtävissä mun kanavalla. Eli jos ne teitä kiinnostaa, niin menkää sinne mun videoihin ja klikatkaa vanhin ensin. Kiitos oikeesti tosi paljon kaikille 100 000 tilaajasta. Mä en olisi kirjaimellisesti pystynyt tekemään tätä ilman teitä, niin kuin jokainen tubettaja sanoo, koska kirjaimellisesti jos 100 000 ihmistä ei klikkaisi tilaa nappia, ei olisi 100 000 tilaajaa. Ihan vittu, siis
uskomaton konsepti. Meikäläisellä olisi sitten nyt Suomi-tube pelattu läpi. Mä ainakin uskon, että te saatte vielä paremman 100K-spesiaalin jossain vaiheessa, mutta se on tällä hetkellä vähän ajatuksen tasolla. Mä kuitenkin toivon, että silti nautitte tästä mun YouTube-kanavan historiakatsauksesta. Tää on ihan hyvä osa yksi 100K-spesiaalista. Se oli Jussu täällä taas. Kiitos ja moi. Ja katsotaan mitä herkkuja. Tuossa on tuota sinistä, vaaleet ja vihreät. Niin. Kaikki herkkuvärit. Mun lempivärit täällä kaikilliseksi. Noniin.